Moikka, moi. Mä oon Reinilan Sanni Remaksilta ja nyt olisi aika ihku pihapiiri tässä ihan reilun kilometrin päässä tuosta Sastamalan keskustasta. Tämmönen mummon mökki ja vähän piharakennusta ja pihasaunaakin löytyy ja autotalliakin, jos tykkää nikkaroida. Ja tässä on kivat terassit ja koirakaverille pieni aitauskin. Tonttia on hurjat 618 neliötä, mutta eipähän tarvitse ainakaan liikoja piha- ja lumitöitä murehtia. Kiva lasikuisti ensin. Tässä on kaappitilaakin ja vanhat ovetkin säästetty. Säästetty sitten ja tuvassa on neliöitä noin 40. Lautalattiat ja täällä on pääosin tuolla ilmalämpöpumpulla lämmitetty sitten. Täällä on osin myös sitten lattialämmitys. Termostaatit löytyy täältä, mutta toi on ollut hyvä peli. Sillä on pysynyt lämpöisenä. Siellä on sitten suihkutila ja vessa. Täällä on muurikin joskus ollut. Siellä on vielä hyvinä säilytyshyllyillä noin muurinpangot. Piippu on ilmeisesti katkaistu kattoremontin yhteydessä aikanaan, mutta kyllähän se sitten olisi vielä mahdollista tietyin operaatioin sieltä elvyttää tulisijat kuntoon, jos siltä tuntuu. Sitten on tämmöinen keittiötila. Nykyisillä omistajilla oli sänky tässä ja vielä pöytäkin. Miten vähän haluaa tätä huonejärjestystä tässä tehdä, mutta täällä on kaikki tarpeellinen, mitä ihminen tarvitsee. Ja ulkona tietenkin sitten makeat löylyt pihasaunassa päälle. Mennään sinne kurkkaamaan seuraavaksi. Jos tulee vieraita, niin täytyy heidänkin saada majoitettua, kun tupa on sen verran pieni, mutta tänne saapi sitten vieraat majoitettua oikeinkin mukavasti. Lähinnä nyt tietenkin vähän lämpöisempää vuoden aikaan kuin näin keskellä talvea. Talli yllättää koolaansa, ihan maapohjainen talli, mutta täällä mahtuu vähän jotain puuhastelemaankin. Mahtuu nykyautokin sisään ja jotain pientä sitten. Ja aina tietenkin tarvii myöskin työkalut paikan. Ja sitten kunnallistekniikka luonnollisesti on. Ja sitten täällä on myöskin valokuitu, että etätyöyhteydekin pelittää. Täällä on saunatupa, tänne mahtuu lisää yöpyjiä tarvittaessa ja sitten on vielä pukuhuone ja täältä sitten täällä pata lämmittää veden ja saunotaan perinteiseen malliin, että näissä on hyvät löylyt, sen sanon kyllä. Tossa on ihan vieressä lähikauppa, olisiko maks 200 metriä, 300 metriä pizzeria, apteekki. Ja juna-asemalle muutama 100 metri Tampere-Pori suuntiin pääsee suoraan junalla. Tämähän on siis loistava myös ihan vaikka kesämökkinä, tänne pääsee junalla suoraan tulemaan vasemaan noin vieressä. Ja palvelut on kaikki liikellä ja heti vapaana. Ei muuta kuin kamat kantoon ja tänne.